様、囚人たちはもう時間がない。この塔から外周道に出るわよ。驚いたよ、シアリーズ。君が賊に協力していたとは。まさかアルトリウス様の命なのか。お前も食らえ。銅の肥やしか魚の餌か、まあどうでもいいがの。Pekonia pöytään, pekonia pöytään, mä haluun pekonia, pekonia, makkaroilla. No niin, ja taas tänne Tales of Berseriaan. Päästiin tänne Berseriaan Lappiin. Ja nyt näemme, mitä kaikkea jännää täällä tällä kertaa olisi meille tarjota. Päästiin tuolta Titaniasta pakeneen, joo. Mutta mennään. Ja katsotaan tuo eka tuosta noin. Velvet on sakkino booto shiriai nano kae? Nani yara yobikakete ottaro? Betsu ni. Seirei ni shiriai nante inai wa. Mo. No. Nani? Nani mo magi mo nai ga, ano bou wa kawatte otta no. Tashika ni na. Meirei mo nai no ni kaifuku jutsu de gouma wo tasuke yagatta. Omake ni rashin ban wo nusunde ikiyotta.大魔師に従う精霊のくせに我欲のあるやつじゃわ。まあこっちもあいつの地図をいただいちまったけどな。いやはや悪党ばかりじゃな、わし以外は。うん、まったくだな。ちょい、そういうボケつぶしが一番の悪じゃよ。そうなのか。脱獄衆いい気なものね。makiluu varsinainen helmi sikojen keskellä. Joo. Mitäs täällä olisi tällaisia? Tällaisia haukkoja, sitten täällä on näitä saamarinnoja, sääskiä, perkele. No, Lapissa ollaan, niin voiko sitä tuistakaan muutakaan miettiä? Pitää pakata tätä koppia mukaan, niin olisi vähän pärjännyt paremmin. No niin, katsotaan sitten. Mä päätäs tästä. Voisi koittaa vähän näitä kompoja kyllä harjoittaa. Mitä en niin hirveästi tullut kokeiltua. Voisi käydä tuolla vähän valikossa katsomassa. Saisiko siellä mitään jännää sillai pistettyä yhteen näitä kompoja. Ois se oikein kunnollista. Vaikka tässä tän tappelun jälkeen niin se olisi hoidella. Toi säästi tosta. Noin. Noin. Jari. Amber Blade. Sen vois varustaa. Jos me saadaan sen. Katsotaas tosta. Amber Blade. 49 attack. HP recovery. Ei, kyllä tää on paremmin. Santa armoria kyllä. Eipä. Bloody Boot. Ota se muuten, joo. Me voitais vähän tosta. Noi. I know what I'm doing. Ihan täysi. Ei, tää on ihan ammattilainen laittaa nää kuntoon, niin kyllä hyvä tulee. Tää varmasti toimii ihan hyvin. Blue Inferno. Me automaattisesti tehdään, kun jätetään Therionin muoto. Okei, okay. Phalanx Raid. Okei! Okay. No, eiköhän mennä. Tää on toitosta. Shikashi, Magiru. Omae no hanashikata, mitame doori, myouchikurin da na. Mahou tsukai ni fusawashii igen to nenrin o kanji sase neba naran kara no. Washi mo miwaku no kyara tsukuri ni wa nakanaka kurou shite kitan jatte. Nani goto mo shugyou touyou koto ka. Tokoro de, mahou tsukai to majo tte dou chigau n da?厳密に言えばいろいろ区分けはあるが、大雑把に言えばニュアンスの違いじゃな。
倹約家とケチの違いといえばわかるかや。おお、つまり役に立つやつが魔法使いで役立たずが魔女ってことか。シックバーン。今のお前は魔女だな。かー、にべもない。というかキャラ作りが役に立っておらん。北国の風が余計にしみるわい。Your words cut me so bad, I am bleeding. I'm bleeding my heart to you. Oh no. It saddens me so. Okay. Mutta mennäs. Just noin. Ja sitten noin. Te vois testata meitä uutta kompoilua tässä näin. Noin. Oi, nyt tulee hyvää jälkeen. Perhanat heittää meitä. Tikkuja mun perseeseen. Sattuu niin saakelista. Älä saamori. Uuteret voidaan tosta. Ai, saakeli. Ärsyttäviä tiippareita nääkin linnoissa. Ai. Saakeli. Tätä mun rauhaa. Rauhaa. Turpis. Noin. Oi. Vähän ja aggressiivisesti. Annetaan sielujen parantua. Noin. Vedetään tosta noin. Pysymmin klo. Noin. Lightning Draven! Oi, nätty. Moskito. Noin. Tässä on mun koppi, kato. Oppi. Ja mun kengissä kiinni siellä. Se hyttysrinkula, tiettäkö? Se, mitä laitetaan kesällä aina tullaan. Palamaan niitä. Sitten nää hyttyset pysyy pois. Ne on mulla jaloissa, kato. Oli aika hauska juttu. Vaikka itse sanoinkin. Noniin. Rauhoitetaan vähän. Noin. Jatketaan turpiin vetoa vaan. Noin. Siitä lähti. Jari. Äälähän on pappoota vaikka kuinka. Katsosko noita kaikkia vastaan mennä tappelee? Kai nyt on suden voisi tuosta lahdata. Ne nyt pitäis mennä aika helppoa. Shimattavaa! Ei saakka. Rauhaa! Nyt olette sopivassa paikassa. Oh, token! Oi! Jari. Niin. Moskiittoja! Siivotaan nyt tää koko kartta näistä vihuista, niin eikö se siinä. Helposti. Noin, tosta. Ootsokaa! Aika mä muutakin käyttää kuin consumit loota. Kyllä saa. Oi, mä tykkään tosta ihme. Mikä se olikaan? En huomannut tossa. Se oli ihan jännä hyökkäys. Häh, tää kyllä. Muista, että ei hyökkää silloin, kun tulee tää. Menee soulit nolliin. Jari. Joo, te ootte niin mulkkuja tyyppejä, että mä kyllä teidän kanssa jakson. Ei! Mä lautii! Ei kiinnostais nyt tapella teidän kanssa niin kauan. Mitäpä kerjäsitte sitä? Saatte mun superkombot saakin. Sakejaa! Oodaa! Osaa! Shimataa! Tule! Hyökkäs! Mä hyökkään! Näin, taas. Immuuni aika monille hyökkäyksille. Ei se mitään, kyllä mä sut lahtaan sitä lintupaistia. Jari. No pistään vähän
Pekoniakin tulee. Se maistuu aina. Mikäs teissä muuten kohtaa tolla lailla? Sä oot niin punaisen. Oot sä niin, niin paljon läskiä tässä just niin. Roppaa niin saamari punaisena. Nähti! Jumalauta. Järre. Amber Blade. Shaba wa ii na. Karada wo jiyuu ni ugokaseru. Rokuro ya, onushi wa nani yue toraware otta nja? Ie no shigarami de iroiro atte na. Nonki ni ongaishi wo shitotte ii no kai? Maksa velkas. Karita mono wa kaesu. Sore ga Rangetsuke no oshie nan da yo. Nakanaka ogyogi no ii kazaku ja na. Nagaku tsukamatte ta no? 3 nen hodo kana. だから今の世界がどうなってるかはよく知らん。わしもじゃよ。精霊とかいう術を使うやつらがおるとはびっくりじゃ。まじないと呪いは魔女の千倍特許じゃのに、営業妨害も甚だしいわ。お前の捕まった理由って。インチキ魔女じゃってしょっぴかれたんじゃ。身内のひどい裏切りにあっての。どうしたのテロペルセレ。聞きたいか。聞くも涙、語るも笑顔の物語。興味ない。興味ない。No niin. Hetketään matkaa, mennään sit tonne yläkertaan vähän kattoo mitä. Mitä jännää, mä sieltä saa laskemaan. Katsotas, kuinkas täällä olis. Oi, koira! Haluatteko vähän ruokaa? Tossa olis täällä. Voitte nuolla mun kengän päästä. Roe! Noin vaan. Aloille jo ehkä hyvä tässä. Joo. Ei mitään. Usaa! Järi. Kick your souls through stones. Okei. Okay. Joo. Okei, okay, sä vahdit tätä sun parkkuas. Napat sen. Oh, kyllä. Mä halus kyllä tää. Mä kyllä tykkään kun saan noin huijat. Ne on nyt. Helvetin hienoja. Sopis mun käyttöön oikein. Niin. Pekonia pöytään, pekonia pöytään. Mä haluun pekonia makkaroillaan. Pekonia on munilla ja kaikilla. Oi. Täällä on vähän eri ilmasto nyt kuin mitä täällä on. Kämpässäkin vähän 25 astetta lämmin. Joo, on vahvari päällä, kun ne lämmittää siinä aika reilusti. Jare. Joo, kato, mun pitää joka kerta sanoa järe. Mutta miksi mä tein? Pääskös tosta hyppää? Ei pääse. Mä haluisin. Pitäisikö meillä olla joku tikkaat siihen tai jotain tommoista? Ei, mä pääsin pyllymäkeen, jipii! Jaa, nääs respawnas taas tänne. Mut en mä jaksa niitä enää hakata tossa. Jättää ne sitten seuraavaan kertaan. Tulee rindailee vähän enempi. Mutta nappa taas nämä kiiltelevät kalut täältä, mutta lähtee. Noin, mikäs täällä? Näkö! Kumatta nyö! Tareka on toskete kuri naika nyö! Mata miona noga deta. Shaberu neko. Bake neko gooma ka! Oo! Koyatsu wa neko nin ja. Hissashiburi ni mita wa. Neko nin? Neko demo gooma demo nai no ka? Yo, son neko baka. Ma no. Hiroi imi de seirei no issu to itte ii youna warui youna naza no ikimono ja yo. Narudo. Yoku wakaran yatsu na no wa wakatta. Ni ya! Anata wa neko nin spirits o motte iru ni ya? Kore no koto ni ya? Nya!
監獄島で拾った。それにゃ、それは私たちの魂的なもの。猫人スピリッツ、略して子人ピリッツにゃ。逆に言いにくい。じゃあ猫スピでいいにゃ。ふい。3年前の夜、大宴会で盛り上がりすぎて体から抜け出てしまったのにゃ。どうか猫スピを使って仲間をニャルベージしてくださいにゃ。ニャルベージってなんだ。猫人ボックスに封印された猫人を猫スピで解放することにゃ。これがサルベージ。やったよ。pahemmaks menee, mikäs täällä tulee?猫スピは世界中に飛び散って大勢の猫人が封印されちゃってるのにゃ。どうしよう。どうか猫スピを集めて仲間たちを救い出してほしいのにゃ。助ける義理なんてないわ。そこをにゃんとか。猫人は不思議な力を持った一族じゃ。菓子を作るといい方があるやもしれんぞ。それなりにお礼はしますにゃ。ラメス無下にするとたたるとも言うしの。場合によっては呪うにゃ。にゃこれも何かの縁だ。旅のついでにやってやろうぜ。あくまでついでよ。Sillä oli kala hännässä. Aika hölmö. Tenkelön hät. Pitää kyllä katsoa. Tässä. Oh yeah. This is stylish. Oh boy. Cowboy girl. Mahtavaa. Oh yeah, nyt on tyylikäs. Hyvin tyylikäs. Mä lisää sulle vielä. Etin niitä kissan juttuja ja miauta pauta. Minun ystävät. Jotain hyvää tapahtuu sitten, mä oon sitä ihan varma. Oikeesti, mä autan vaan meitä. En halua pistää kirousta sun. Sä sitten tiedät, miten päästä ihmisen ihon alle, tiedätkö? Eikös tiedätkö? Joo. Okei. Okay. Ne oli semmosia nekopakoja. Kaikenlaisia kriippejä sitä löytääkin. Mutta matka jatkuu. Läpi kanjonin. Läpi kaiken. Ja mitäs me löydetään täältä? Okei, flamestone chipia. Tulikiveä. Mä oon pahdit valmiin. Taimashi on iru. Mazui no. Tatsugoku no uvasa on mada todoi toron kazu jaga. Ore tachi no fuutei dewa irete kure sou ni nai na. Sakki. Gomen nasai. これ盗むつもりじゃなかったけど。ペルリチェンムだ、ペラハナ。ラッシンバ。よう、まあ、私、タカタスクーパン。ラッシンメフ。いいのか？おやつ、タイマシの配下かもしれんぞ。あとを追うわよ。食後のデザートか？必要なら。ニャムニャムニャム、スナッキーやら。Okei, okay. No ei me tänne päästäkään edes. Ajattelin, että vois mennä koputtelemaan etuovelle vaan. No ei pitäis se muuta vaihtoehtoa olla tossa. Mennä. Kuin tänne kohta. Oi. Mikäs tämä olis? Ui, mitäs täällä on? Kukkasia. Kertään talteen Saged. Joo, ja tuolla pääsee tonne vaan. Eipäs mennä sinne päin. Jatketaan matkaa tuonne tänne kiville päin. Rapsitaan nää kaikki kunnon kleptomaanin ottein mukaan tosta. Kyllä on holopalloa. Noi.
Ois mulla... Oi, täälläkin on joku piilossa. Ui. Salainen sisäänpääs. Tähän siellä, mutta... Katsomme seuraavalla kertaa. Morjesta!